No niin, kello alkaa olla pykälässä, eli 10 vaille, ja seuraavaksi meillä on mielenkiintoinen paneeli keskustelu edessä. Ja oikeastaan voisinkin saman tien luovuttaa puheenvuoron Jonne Hytöselle, joka kertoo hieman tarkemmin, mistä on kyse. Ole hyvä, Jonne. Kiitos, joo. Eli on tosiaan Jonne Hytönen, tämän resurssiviisausyhteisö U-Wisdomin tutkimuskoordinaattori, ja on ehkä eniten tekemisissä tämmöisissä julkaisuihin ja tapahtumien sisällöllisiin järjestelyihin liittyvissä asioissa. Mutta joo, kiitos, että me saatiin kunnia järjestää tämä, organisoida, miettiä tämä paneeli ja teidän avoimen tieteen talvipäiville, ja kiitos siitä. Ja me siis ollaan, Wisdom on kestävyystutkijoiden ja opettajien ja ylipäätään kestävyysasiantuntijoiden tämmöinen avoin yhteisö, ylitiedekunnallinen Jyväskylän yliopistossa ja vähän niin kuin myös sen ulkopuolella. Ja esimerkiksi näiden tapahtumien järjestämisen ja erilaisten julkaisumuotojen kautta niin me ollaan aika aktiivisia myös tässä YVV, eli yhteiskunnallisen vaikuttavuuden edistämisen roolissa, ja siihen liittyen syntyi sitten tämä idea tästä paneelin sisällöstä, että mäkin olen esimerkiksi tässä vähän niin kuin epämuodollisia keskusteluja käynyt vuosien varrella eri yliopistossa aiemmin, missä olen ollut töissä, ja nyt myös tutkimuskoordinaattorina täällä, siitä, että varsinkin nuoret tutkijat on usein aika ehkä yllättävääkin kyllä, mutta nimenomaan minusta nuoret tutkijat on usein aika varovaisia ottamaan kantaa ja osallistumaan julkiseen keskusteluun ja siten sparraamaan tiede- ja tutkimusperustaista päätöksentekoa. Ja se on oikeastaan aika ehkä tärkeä ja vakavakin asia. Eihän kaikkien tietenkään tarvitse olla samalla tavalla aktiivisia, mutta semmoinen tietty niin kuin arkuus ja syrjään vetäytyväisyys ei tietenkään ole toivottavaa. Ja ehkä tässä kestävyystutkimuksen tämmöisillä ehkä stereotyyppisillä kentillä, niin kuin vaikkapa luonnonvarojen ja metsien käyttöön liittyen, niin se keskustelu, niin kuin nyt olette huomannut tämän EU:n ennallistamisasetuksen ja luontokatokeskustelun kautta, niin se on kyllä välillä niin todella kärjistynyttä. Ja ehkä se johtuu niin kuin ihan yksinkertaisesti siitä, näin tietenkin yhteiskuntatieteilijänä ajattelen, että koska tutkimuskohteeseen kohdistuu niin merkittäviä taloudellisia intressejä, niin silloin saattaa myös siihen tutkimuksen ympärille se keskustelu kärjistyy aika pahasti. No, mutta tässä keskustelussa kuitenkin meillä on monitieteinen osaajaporukka tässä, niin keskustellaan vähän laajemminkin tästä, ei pelkästään tästä kestävyys- ja vastuullisuustutkimuksen näkökulmasta. Ja ehkä yksi asia, mitä tässä itse odotan keskustelusta mielenkiinnolla, on tämä, että mitä panelistit ajattelee tästä, että minkälainen rooli yliopistolla työnantajana ja rahoittajilla on tutkijoiden ja varsinkin nuorten tutkijoiden tukena. Ja panelistit lyhyesti: Teppo Kröger on professori Jyväskylän yliopistosta, Sanna Autere on ilmasto- ja luontopaneelien, tämmöisten kansallisten tiedepaneelien viestintäasiantuntija, Taru Peltola on apulaisprofessori etänä linjoilla on Sykestä ja Itä-Suomen yliopistosta. Ja sitten on Roger Norum on Oulun yliopistosta, akatemiatutkija, apulaisprofessori. Ja puheenjohtajana meillä on nuorempi tutkija Jyväskylän yliopistosta, Jani Kokko, joka teet väitöstä, eikö ollut, Yhdysvaltain poliittisen historian teemaan laajasti ottaen liittyen, ja olet myös kuntapolitiikassa ja aluevaltuuston puheenjohtaja. Eli tiedät tästä yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta hyvin konkreettisilla tavoilla. Kiitos. Nyt annan pallon sinulle. Kiitos. Joo, kiitokset vaan minunkin puolestani hyvinkin osallistumista tärkeään keskusteluun, että mukavaa, että näin moni ihminen on saapunut paikalle ja te siellä linjojen takana olevat. Tuossa hyvin kuultiin, että mikä yliopisto ja ylipäätänsäkin tutkimuksen merkitys on julkisessa keskustelussa ja päätöksenteon tuessa, ja siihen se on aina kannatettavaa, että mitä enemmän tutkijat
me tutkijat poistumme sieltä kammioistamme ja niin kuin osallistumme julkiseen keskusteluun, niin se on koko yhteiskunnallekin hyödyksi. Ja nyt sitten ehkä tässä paneelikeskustelussa pureudutaan siihen, että minkälaisia kokemuksia yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistumista on, miten se nähdään, miten yliopistot voisivat antaa siihen tukea ja myös, että minkälaisia valmiuksia siihen tulisi olla. Tosiaan itse siis toimin Keski-Suomen hyvinvointialueen valtuuston puheenjohtajana ja teen tosiaan väikkäriä Yhdysvaltain poliittiseen historiaan liittyen ja ehkä oma kokemus noin tietyssä mielessä median kanssa toimimisesta ja yhteiskunnallista vaikuttamista on tullut Yhdysvaltain vaalien johdosta, joita olin tuossa viimeksi eilen ja toissapäivänäkin kommentoimassa vähän siellä sun täällä. Mutta se nyt ehkä tästä minusta ja nyt voidaan sitten mennä panelistiemme esittelyihin. Tässä voisi ensimmäisenä vaikka Roger siitä vierestä aloittaa kertoa, kuka on ja mistä tutkii, ja jokainen panelisti voisi sitten lopuksi kertoa, että mikä on itsellä semmoinen ensimmäinen kokemus, muisto tämmöisestä yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta ja toimimisesta median kanssa. Niin ole hyvä, Roger. Joo, kiitos. Ja kiitos kaikki teille ja kiitos kutsusta. Mä oon Roger Norum, Oulun yliopisto akatemiatutkija kulttuuriantropologiassa. Ja jos sopii, että puhun vähän englantia nyt, mä tein tämän esitystä englanniksi, sen takia en nukunut tosi hyvin eilen, siis teidän ymmärtämiseen. No niin, so I wanted to just give you a sense of kind of a brief intro of the topic of this roundtable from my own perspective. I'm a social anthropologist. I have my own research about environment, mobility, infrastructure in the Arctic and in Asia, and I also spend a lot of time trying to learn this crazy language that you speak very well. But much of my work today in Oulu is being the vice director of this program called Biodiverse Anthropocenes. Biodiverse Anthropocenes is a profi course program, which some of you may know. The profiling areas are large programs funded by the Academy of Finland to broaden and deepen and expand universities' research profiles and improve the quality of their research. And so the program that we've created is a transdisciplinary program on environment and society. And by transdisciplinary, I mean, of course, across disciplines, so including multiple disciplines and getting different people from different disciplines to work with one another, but also beyond the academy, beyond disciplines, past just scientific thinking to sort of engage with the community. We're a six-year program. First 2 years are focused very much on Oulu. Second 2 years are focused on the sort of Oulu community and the Finnish community more broadly. And then the last 2 years are focused on sort of global engagement or global domination, as I like to call it. So our program is built across several different fields. There were sort of six core disciplines that were part of the application, although we're looking to expand this and broaden what we do into other disciplines as well. And the idea is to basically get people to collaborate each other and to learn about each other's work. Seems like a very simple goal. In practice, not so simple. Also to sort of expand the Arctic research that the University of Oulu does, as well as go into other forms of research, to sort of encourage collaborations across different actors and across different types of institutions. Also to, very sort of important for today's discussion, is to promote participatory research and community engagement, which speaks to getting scientists outside of the laboratory into the community, but also getting people from outside the university into the university to sort of understand better what it is that scientists actually do in the everyday. To increase public awareness of environmental challenges and society's responses to them, and then broadly to sort of increase Oulu's visibility and strengthen its profile. So I wanted to just pick out four key challenges that have come from the past 2 years of trying to help run this thing and get it off the ground. I think it's important to be idealistic about engaging the university and engaging researchers in society, but I think it's also really important to be pragmatic about the institutional and individual limitations and structures that sort of allow, enable, or maybe prevent or hinder us from doing that. So the first is just very simply, it's something I'm sure we can all understand, finding time. Encouraging people to find time for things that is not just their science, it's not just their research. Secondly, getting people sort of outside of their laboratories, outside of their offices,
to get away from their real work, to do sort of try new things other than what they see themselves as getting paid to do. Thirdly, to sort of convince researchers that seeing the world from other disciplinary perspectives and sort of understanding other routines of work and other ways of understanding things like data, things like method, that there's value in that for themselves, that there's value in that for their work and the science they produce. Lastly is just communication. We all know about the sort of value of public communication of science, but actually speaking in a language, whether it's Finnish or English, in a way that can communicate what you know quite well, often quite detailed, in a way that's a bit more holistic, a bit more broad, in a language, in a register that is understandable by people outside of your field. That's a really difficult challenge. And I think, and just to sort of close and to speak to the point I was asked to make, I think that a lot of the problem with getting researchers to do things other than research has to do with the metricization of academic work. So we're now evaluated, very clearly on specific metric points. I can't believe I'm using these terms, but these are the terms I've been sort of, inculcated to sort of learn to say. In the REF, so there was a talk this morning speaking about the British REF process here in Oulu. At least we have the RAIA, the research assessment exercise. There's sort of very very specific points on which were evaluated, and thus which we define our own value as people, as researchers, as employees of a university. And I think this makes it difficult for people to engage with things that do not have a specific outcome, that may not actually, where the goal might not be known, or you might not be able to specify, okay, if I do this, it will lead to this. But of course, that's what science is. Science is about experimentation. Science itself is about trying things out and seeing where things go. And I think many things in collaboration and communication are also about experimenting, about trying things out. And so we don't know the outcome, we don't know the value yet until we actually try it. And one final point about transdisciplinarity. In addition to sort of finding concrete ways of collaborating, is encouraging researchers often just have very different ideas depending on what field they're in of what counts as data, of what counts as science, of how things should be analyzed, of how to sort of engage with the world. And so generalizing, I think it can be quite dangerous to generalize when we say researchers or scientists. Because there are so many different practices and so many different, not just worldviews, but ways of engaging with the world that really create a lot of difference and distinction. I think because of that, I think it's really important to have an understanding of the work that we all do as researchers first before we sort of go out into society and try to have some change, because the university as a whole and researchers on an individual level, these are different scales of working. So I think those distinctions are quite important to keep in mind. Kiitokset, Roger, tuosta esittelystä. Sitten seuraavana Sanna. Kuka olet ja mistä? Joo, tervehdys. Mun nimi on Sanna Autere ja mä toimin tosiaan Suomen ilmastopaneelin ja Suomen luontopaneelin viestinnän asiantuntijana. Eli nämä on molemmat tosiaan tällaisia itsenäisiä, riippumattomia tiedepaneeleja, joiden tehtävä on tuottaa, koostaa tutkittua tietoa päätöksenteon prosesseihin. Ne toimii siinä tieteen ja politiikan rajapinnalla, eli pyrkimyksenä on edistää tieteen ja päätöksenteon välistä vuorovaikutusta ja sitten antaa ihan konkreettisia suosituksia ilmasto- ja luontopoliittiseen päätöksentekoon. Nämä paneelit on monitieteisiä, eli toki kun puhutaan ilmastonmuutoksesta ja luontokadosta, niin siellä on ilmakehätutkijoita ja ekologeja, mutta sen lisäksi myös esimerkiksi oikeustieteen, ympäristötaloustieteen, maa- ja metsätalouden, energiakysymysten, terveyden, politiikan tutkimuksen, käyttäytymistieteiden tutkijoita mukana. Eli kummassakin paneelissa on noin 15 oman alansa huippututkijaa. Ja kaikki nämä paneelin jäsenet toimii niin kuin päätoimisesti jossain korkeakoulussa, yliopistossa tai tutkimuslaitoksessa ja tekee sitten tätä
paneelityötä sen oman työnsä ohessa. Ja mä koen oikeastaan olevani aika etuoikeutettu, että mulla on joukko Suomen parhaita aivoja, joiden kanssa mä saan tehdä töitä sen eteen, että Suomessa päättäjillä olisi ajantasasta tutkittua tietoa ilmastonmuutokseen ja luontokatoon liittyen, että päättäjien ei tarvitsisi havaroida pimeässä, vaan voi tehdä niin kuin tietoon perustuvaa päätöksentekoa ja että on käsitys siitä, että mitä ollaan tekemässä ja mahdollisesti, että minkälaisia vaikutuksia todennäköisesti niillä tehdyillä päätöksillä on. Kiitokset. Sitten voitaisiin ottaa Taru sieltä linjoilta. Ole hyvä. Kuka olet ja mistä? Tervehdys. Mä oon tosiaan Itä-Suomen yliopistossa sosiaalisen kestävyyden apulaisprofessorina historian ja maantieteiden laitoksella, mutta jaan aikani sitten puoliksi Suomen ympäristökeskuksen kanssa ja siellä toimin sellaisessa yksikössä kuin uudistuva ympäristötieto. Tosiaan olen yhteiskuntatieteilijä taustaltani ja ympäristöpolitiikka on se mun varsinainen niin kuin aihealue, tutkimusala. Mutta omissa töissä olen aika paljon myös perehtynyt ja niin kuin inspiraatiota saanut myös tieteen ja teknologian tutkimuksesta. Minulla on niinku tutkimuskohteena itsellä hyvin monia ympäristöön liittyviä aihepiirejä, energiasta, metsää ja ruuasta, susiin ja jätteisiin ja veteen, mutta ehkä semmoinen näitä eri aihepiirejä yhdistävä tutkimusintressi löytyy just siitä ympäristötiedosta ja siitä, että millä tavalla niinku tiede toimii ympäristöpoliittiseen päätöksenteon pohjana. Mä olen tutkimuksissa tarkastellut tieteellisen tiedon niin kuin soveltamista ja käyttöä esimerkiksi metsäbiodiversiteetin suojelussa, mutta sitten olen tutkinut myös tiedollisia kiistoja, erityisesti näihin susiin liittyen, ja sitten ehkä tämän jatkoksi myös sitten semmoisia yhteistoiminnan mahdollisuuksia. Mä olin tuossa mukana useimman vuoden tämmöisessä STN-konsortiossa kuin Core, yhteistoiminnallisia ratkaisuja sirpaloituvien yhteiskuntien ongelmiin. Ja sitten tätä kautta, kun me koetettiin miettiä myös näitä vuoropuhelun mahdollisuuksia tämmöisissä niin kuin, hyvin kiistanalaisissa tilanteissa, ja seurasin tässä vaiheessa itse muun muassa sitten susikannan hoitosuunnitelman päivitysprosessia, joka oli tämmöinen hyvin intensiivinen niin kuin vuorovaikutus prosessi sidosryhmien kanssa. Ja siinä nyt sitten mun roolina oli olla paitsi tämmöinen niin kuin yhteiskuntatieteilijä, joka toi sitä omaa niin kuin ikään kuin aiempaan tutkimukseen pohjautuvaa tietoa ja ymmärrystä sitten siihen prosessiin. Mutta sitten myös toinen rooli tässä oli olla ikään kuin sen vuorovaikutuksen niin kuin fasilitoija tai niin kuin olin apuna niin kuin tukemassa, suunnittelemassa sitä niin kuin keskusteluprosessia ja sillä tavalla sitten niin kuin vähän toisen tyyppisessä roolissa. No sitten mulla on tällä hetkellä vielä noissa työn alla, olen kiinnostunut myös niin kuin Roger tuossa noista yhteistoiminnallisesta tiedon tuotannosta kansalaistieteestä. Vedän tällä hetkellä sellaista hanketta, jossa koitetaan sitten nuorten kansalaisten kanssa erityisesti niin yhdessä tutkia heidän ruokaympäristöjä ja lähivesiä. Ja siinä on ehkä sitten myös kiinnostuksena ja tavoitteena myös sitten niin kuin pohtia tämän tyyppisen toimintatavan sitten niin kuin, että mitä hyötyä siitä voisi olla ja voisiko se niin kuin auttaa meitä sitten niin kuin jotenkin lähentämään sitä tiedemaailmaa siihen muuhun yhteiskunnalliseen maailmaan. Että tämmöisellä ehkä alustuspuheella. Sitten vieraiden jälkeen omaa väriä Jyväskylän yliopistosta, eli Teppo. No me nyt kyllä tiedämme, mistä sinä tulet, mutta että kerro nyt, mitä tutkit. Joo, eli tulen tosiaan kaukaa 100 metrin päästä tämän urheiluseuran yhteiskuntatieteiden ja filosofian laitokselta. Mä oon
siellä yhteiskuntapolitiikan professorina, ja ehkä se suurin työ on tässä viimeiset vuodet ollut, että mä johdan Suomen Akatemian rahoittamaa ikääntymisen ja hoivan tutkimuksen huippuyksikköä, joka on jo vähän yli puolen välin. Se on tällainen 8 vuoden juttu ja nämä huippuyksiköt. Ja tietysti sinänsä tuossa myöskin laskeskelin, että taitaa vuoden vaihteessa tulla 3 vuosikymmentä täyteen näissä duuneissa, että äkkiä nämä vuodet tuntuu menevän. Oppiaine tosiaan on yhteiskuntapolitiikka, ja se on sinänsä jo ehkä tuo niin kuin tietyn peruslähtökohdan siihen, että tietenkin me tutkitaan yhteiskuntapolitiikkaa eri sen osa-alueita, mutta toisaalta meidän niin kuin oppiaineissa on jo sellainen sisään rakennettu pyrkimys paitsi tutkia, niin myöskin vaikuttaa. Ehkä poikkeaa joistain muista yhteiskuntatieteellisistäkin oppiaineista, että meillä on tällainen niin kuin, policy development idea ihan sisäänrakennettuna tähän työhön, mitä me tehdään, ja tavallaan sehän tarkoittaa nimenomaan tätä yhteiskunnallista vaikuttavuutta, että silleen meille sopii oikein hyvin tämä painotus, että nykyisin halutaan myöskin nähdä tätä vaikuttavuutta. Se on tietysti sitten aika vaikea asia monesti mitata ja katsoa, että onko sitä vaikuttavuutta vai ei, mutta tuossa meidän huippuyksikössä me on kyllä pyritty alusta asti tekemään sen eteen töitä, eikä jättämään sitä pelkästään sattuman varaan. Et me on ihan tietoisesti koko ajan pyritty olemaan esimerkiksi sosiaalisessa mediassa suhteellisen näkyvästi esillä. Itse perustin Twitter-tilin silloin, kun tämä huippuyksikkö käynnistyi. En ollut koskaan ennen sitä tehnyt, mutta nyt siitä on tullut aika iso osa työtä, niin kuin monella muistakin meistä. Ehkä sen sanoisin, että toisaalta näissä asioissa monesti on kysymys myöskin siinä saako tutkijat niin kuin parhaista yrityksistä huolimatta loppujen lopuksi näkyvyyttä tai vaikuttavuutta, niin monesti siinä on kysymys myöskin tuurista, että jos mä jotain on tässä oppinut, niin näiden viime vuosien aikana niin on median toimintatavoista, ja mä oon ymmärtänyt sen, että mediaahan sinänsä ei tutkimus tai tutkijat kiinnosta, mutta silloin, jos se sattuu olemaan joku niin kuin, julkisen keskustelun polttava aihe, niin silloin tutkijoita tarvitaan kommentoimaan niitä teemoja, tarjoamaan näkökulmia, jopa ehdottamaan joitain niin kuin ratkaisuvaihtoehtoja. Silloin on se paikka, milloin tutkijoita tarvitaan ja kaivataan. Ja meidänkin kohdalla itse asiassa erittäin tämä ikävä asia, varmaan monet vielä muistatte tämän vuoden 2019 hoivakriisi, jolloin varsinkin näissä meidän yksityisissä hoivayrityksissä, hoivajäteissä paljastui näitä aika merkittäviä laatuongelmia niiden palveluissa, niin se oli meidän tutkijoiden ja meidän niin kuin vaikuttavuuden ja näkyvyyden kannalta itse asiassa lottovoitto. Et sen jälkeen alkoi puhelimet soimaan. Sitä ennen oltiin suoraan sanottuna huudettu tuuleen aika monta vuotta, eikä meidän työhön nyt paljon ollut kiinnitetty huomiota, mutta tällainen niin kuin asia, joka nousi niin kuin isoon valtakunnalliseen ja myöskin poliittiseen keskusteluun, niin se sitten toi huomattavasti huomiota meidän työlle myöskin. Jos katsotaan sinne 30 vuoden taakse, ehkä jopa vähän kauemminkin, niin mikä on, Teppo, sinun ensimmäinen kokemuksesi tämmöistä niin kuin yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta tai toimimisesta mediassa? Joo, tämä on tosiaan suhteellisen varhainen kokemus. Mä olin väitöskirjatutkija. Meidän tutkimusryhmä, jota veti professori Jorma Sipilä, niin me laadittiin yksi kirja, julkaistiin, VSOY julkaisi kirjan nimeltä Sosiaalipalvelujen Suomi,
Ja sitten jostain syystä Yle kiinnostui siitä ja halusi tehdä siitä, kun on puolen tunnin radio-ohjelman. Ja mä en tiedä vieläkään, että miksi Jorma Sipilä ei itse mennyt sinne studioon, vaan lähetti minut täydellisen keltanokan sinne. Ja me niin kuin käskettiin, mutta olin aivan totaalisen kauhuissani. Ja kyllähän se haastattelu tehtiin, mutta siinä oli vain yksi asia. Tämä haastattelussa minä puhuin hyvin hitaasti. Ylen teknikot joutuivat leikkaamaan sekunteja jokaisesta sanavälistä pois. Mä edelleenkin, jos niitä teknikkoja on vielä maisemissa, niin pyydän syvästi anteeksi. Joskus se on ihan syytä puhua hitaasti ja rauhallisesti, että viesti menee perille. Mutta Sanna, mikä on sinun ensimmäinen kokemuksesi? En tiedä, onko ihan ensimmäinen, mutta yksi niitä ensimmäisiä on siis, mähän olen toiminut paikallislehden kesätoimittajana kesällä 1999 Kokemäen Sanomissa. Käytin siis merkittävää valtaa raportoidessani siitä, kuinka Kauatsan kyläyhdistys laskee uuden laiturin vesille tai haastatellessani paikkakunnan merkkihenkilöitä raportoin suunnistuskilpailuista ja kerroin kaikesta siitä elämästä, niin kuin paikallisesta, kaikesta mikä oli siellä tärkeää. Ja se oli ihan huikeen hieno niin kuin oppi toimittajan työhön, journalismiin. Siellä pääsi todella tekemään asioita, joilla oli merkitystä, ja siellä tuli myös niin kuin lukijoilta palautetta siitä, että minkälaisia juttuja oikein on mennyt kirjoittamaan. Roger, minkälainen on sinun ensimmäinen kokemuksesi mediasta ja yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta? Niin, ensimmäinen en muista, mutta mulla on, siis tulee nyt mieleen yksi vähän ehkä outo esimerkki, että 15 vuotta sitten siis kysyttiin jostain syystä minulle, että haluaisitko kirjoittaa matko-opaskirja Suomesta. Mä olin niin kuin Englannissa tohtorikoulutettava ja olin niin kuin mun väitöskirja kirjoittamisessa, mutta mä haluaisin niin kuin pari kuukautta pois yliopistosta. Siis mä sanoin kyllä, hei, mä otan se, tää työtä, ei mulla oli siinä aikana hyvin paljon rahoitusta, siis mä otin tuon työpaikan ja oli hyvin mukavaa, siitä tuli mun niin kuin kiinnostus Suomeen. Ja mutta en voinut sanoa mitään siitä minun professoreille, koska siis mä opiskelin antropologiaa. Ja niin kuin semmoinen niin kuin matkaopaskirja niin kuin turisteille ei ole yhtään antropologia eikä etnologia, ei mitään siitä. Siis mä niin kuin kaikessa hiljaisuudessa rauhallisessa mä tein tuo työtä, mutta oli mukavaa ja mielenkiintoista, että mä voisin niin kuin ottaa antropologisia ja etnografisia niin kuin näkökulmia ja laita sen niin kuin vähän niin kuin salaisuudella muodolla niin kuin turistimaailmaan. Ja niin, onko tuo YVV, en tiedä, mutta siis hyvin mielenkiintoista oli ja toivon, että viimeisten yksi matkailija niin kuin luui tuo kirja. Kiitokset. Sitten Taru, entäpä siellä, minkälaisia kokemuksia tai se ensimmäinen kokemus yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta? No joo, kyllä mullakin se menee sinne väitöskirjan valmistumisvaiheeseen, kun tehtiin sitten lehdistötiedotetta ja se lähti sitten ulos ja sitten toimittajat otti yhteyttä ja törmäsin kanssa tähän, että se niin kuin ikään kuin median maailma he niin kuin omista lähtökohdistaan kyllä tekee niitä juttuja. Törmäsin paikallislehden toimittajaan, joka oli kiinnostunut mun työstä, mutta sitten kun hänelle selvisi, että mä en olekaan valmistunut sen paikkakunnan lukiosta, niin hän olikin sitten vähän silleen, että no, ei sit oikeastaan mitään. Kiitos. Joskus se näin käy. Itsellä oli ehkä ensimmäinen kokemus, oli itse asiassa lukiossa. Meidän lukio oli Suomessa ensimmäinen, joka sai Okkasäätiön ympäristösertifikaatin ja olin siinä työryhmässä
opiskelijoiden edustajana, joka sen järjesti, niin annoin silloin Ylelle haastattelu, niin se on ollut ehkä etelä ensimmäinen, että hyvää Muuramen lukio, että viestit sinne, jos sillä linjoilla on Muuramen lukiosta valmistuneita tai siellä tällä hetkellä toimivia. Mutta tämä keskustelu käydään tämmöisen, meillä on 4 tämmöistä väittämää, joihin sitten pohjalta tätä keskustelua käydään, niin otetaan nyt tämä ensimmäinen, johon vähän jo näissä alkupuheenvuoroissa on viitattukin, että yhteiskunnallinen vaikuttaminen ja keskustelu osallistuminen on yliopiston tehtävä, niin lyhyt kommenttikierros, oletteko samaa mieltä väitteen kanssa, jos vaikka Taru sieltä linjoilta aloittaa? No joo, tavallaan olen samaa mieltä, että se on välttämätöntä, mutta oikeastaan muotoillisen sen niin, että se on väistämätöntä, koska mä vähän niin kuin kääntäisin tätä keskustelua myös siihen suuntaan, että meillähän on tuo tieteen tutkimuksen puolella varsinkin havaittu sellainen ilmiö, että meidän päätöksenteko on itse asiassa tieteellistynyt ja se tarkoittaa sitä, että yhteiskunta on tullut enemmän ja enemmän niin kuin riippuvaiseksi tieteellisestä tiedosta. Esimerkiksi nyt nämä ympäristökysymykset on hyvä esimerkki siitä, tai ilmasto, että mehän ei edes tiedettäisi monien ympäristöongelmien olemassaolosta ilman niin kuin tiedettä. Ja päätöksentekijät on nyt tässä tämmöisessä tilanteessa hyvin riippuvaisia siitä. Eli tavallaan tästä seuraa se, että yliopistot ja tutkijat niin kuin käyttää yhteiskunnallista valtaa määrittämällä niitä tietoon liittyviä normejakin, sitä mikä on tärkeää tutkia, miten tutkitaan, mikä on niin kuin validia tietoa, mikä on relevanttia tietoa. Eli tavallaan tätä kautta heillä on niin kuin väistämättä yhteiskunnallista vastuuta ja tietenkin keskustelu on tärkeää, mutta oikeastaan vielä sit niin päin, että myös vähän se avoimuus siitä omasta roolista ja kyky ikään kuin reflektoida ja ymmärtää se oma niin kuin valtapositionsa ja niin kuin ymmärrystä siitä, että lisätä, että mitä vaikutusta niillä omilla valinnoilla sitten painotuksilla tai muulla sitten voi olla tähän yhteiskunnalliseen päätöksentekoon. Näin mä tätä lähestyisin. Peppo, entäpä sinun näkökulmasi? No, mäkin haluaisin vaihtaa tässä yhden sanan tai kaksi sanaa. Mä sanoisin, että yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistuminen on tutkijakunnalle välttämätöntä. Mun mielestä ei ole ihan välttämätöntä jokaiselle tutkijalle. Et meillä voi olla vähän erilaisia rooleja myöskin riippuen meidän uravaiheesta. Et on mun mielestä ihan ymmärrettävää, että nuoret tutkijat keskittyy pääasiassa siihen omaan tutkimukseensa ja opiskelevat, oppivat. Ja ovat ehkä, mikä tuli tässä alussakin jo esiin, ovat vähän varovaisempia keskustelemaan laajemmista teemoista, mutta mä sanoisin, että varsinkin meille, jotka aletaan kallistua tänne senioripuolelle, niin tämä vastuu on suurempi ja tietysti niin kuin yliopistolla organisaatiolla on tietenkin vastuu osallistua. Mutta mun mielestä me voidaan ottaa vähän eri rooleja ja myöskin ajatella että joku on nyt osallistuu tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun tällä viikolla tai tänä vuonna vähän enemmän ja joku toinen hoitaa sitä hommaa ensi vuonna. Sanna. No joo, sanoisin, että on välttämätöntä saada tutkijoita sinne yhteiskunnalliseen keskusteluun mukaan ja näin tiedepaneelien näkökulmasta, niin niillä on tietysti vahva mandaatti ja jopa velvollisuus osallistua, että ilmastopaneelista, sen roolista ja tehtävistä on säädetty ihan laissa, että sen tulee tuottaa tietoa päätöksentekoon ja antaa suosituksia politiikkaprosesseihin, ja luontopaneelista ollaan vastaavasti säätämässä, eli nyt luonnonsuojelulakia parhaillaan uudistetaan, ja sinne tullaan todennäköisesti kirjaamaan sit luontopaneelin roolista ihan vastaavasti luontopolitiikan osalta. Ja kyllähän tällaisesta niin kuin tietopohjaisen päätöksenteon ihanteesta puhutaan paljon, varmaan Sanna Marinin hallituskin on siihen sitoutunut, ja mun mielestä on jotenkin niin kuin itsestään selvää, että meidän pitää saada mahdollisimman laajasti se tutkittu tieto sinne myös päättäjien käytettäväksi, että heillä on niin kuin käsitys siitä, että minkä tyyppiset ilmiöt yhteiskunnassa vaikuttaa. Ilmastonmuutos, luontokato on hyviä esimerkkejä siitä, että miten moninaisia kompleksisia ilmiöitä on, jotka vaikuttaa oikeastaan kaikkeen, mitä tapahtuu.
että on käsitystä siitä, että minkälaisia erilaisia vaikka yhteiskunnallisia ohjauskeinoja on olemassa, minkälaisia vaikutuksia niillä todennäköisesti on. Et päättäjien ei tarvitse toimia pelkästään mielikuvien varassa, niin onhan se meidän kaikkien yhteinen etu, että niitä päätöksiä tehdään tutkittuun tietoon pohjautuen. Roger. Joo, mä oon Sepon kanssa samaa mieltä, että niin ei kaikin pitäisi tehdä kaikki. Tarvitsemme myös tutkijat, jotka tekevät tutkimusta, jotka julkaisevat niin kuin hullun laajalla. Ja ihan niin kuin tarvitsemme opettajat, jotka vain opettavat. Mutta musta tuntuu, että siis osallistua tai osallistuminen ei pitäisi olla kirosana. Että voidaan nähdä niin kuin YVV-tilaisuutena tai mahdollisuutena muoto oppia puhumaan eri ryhmille, muoto oppimaan väitelytaitoja ja vielä nyt siis tietysti on hyvin tärkeä niin kuin urapuulun varten tai ansiluetteluun, että yksi työpaikojen arviokriteeri on nyt usein YVV. Siis kuitenkin kyllä osallistua pari kertaa katsomaan, mikä se on ja mikä se toimii ja kuka se tekee ja sopiko se minulle. Se olisi niin kuin hyvin, hyvin tärkeää tai välttämätöntä kyllä. Kuten kuultiin, niin Suomen ilmasto- ja luontopaneelilla on ihan laissa määriteltyä roolia. Miten, Sanna, näet, että pystyykö Suomen ilmasto- ja luontopaneeli sitten oikeasti vaikuttamaan, kun se osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun? Että miten tämä tieto tavallaan otetaan vastaan? Arvostetaanko sitä? No kyllä sitä arvostetaan, ja tokihan niin kuin ilmastopaneelilla varsinkin sen lakisääteisen aseman kautta niin tietyssä määrin päätöksentekijällä on myös niin kuin velvollisuus kuulla tieteen viestiä ja niitä suosituksia. On niillä suoraan vaikutusta, ja kyllä mä sanoisin, että laajemminkin, että toki tiedepaneeli tuottaa sitä tietoa avoimesti ihan kaikkien sidosryhmien käyttöön, että kaikki tutkimukset ja julkaisut on saatavilla avoimesti meidän verkkosivuilla, ja totta kai me toivotaan, että se menee mahdollisimman laajasti yhteiskunnassa käyttöön. Teppo mainitsi avauspuheenvuorossa tämän hoivakriisin, joka oli teille kuin lottovoitto nimenomaan tästä yhteiskunnallisen vaikuttamisen ja median näkökulmasta, niin koitko, että silloin teidän tutkimustietoanne ja asiantuntemustanne tässä asiassa arvostettiin ja teidän vaikuttamistanne niin sanotusti yhteiskuntaa haluttiin? Kyllä mä niin varmaan voisin sanoa, että se oli kyllä todellakin niin kuin valtava muutos, että jos aikaisemmin oli tämä tavallaan tyypillinen tilanne, että kirjoiteltiin mediatiedotteita julkaisuista ja yritettiin joku saada kiinnostumaan niistä, niin sit kun tuli tämä kriisi ja keskustelu, niin ei todellakaan ehtinyt kaikkiin puheluihin vastaamaan ja haastattelupyyntöihin, että se muuttui ihan valtavasti. Ja kyllä mä koin, että koska se oli myöskin sellainen asia siihen, että sattui vielä tietysti myös se, että kun se oli 4 vuotta sitten, niin silloin oli vaalikevät juuri käynnissä sattumoisin. Niin kyllä myöskin ainakin siinä vaalien alustilanteessa, niin kyllä päätöksentekijät ja puolueet niin pyrki reagoimaan. Kyllä mun mielestä ihan kuunneltiin kyllä meitä. Eri asia on sitten se, että oliko ne toimenpiteet sitten sellaisia, mitä ehkä me tutkijat oltaisi nähty suotavina tai järkevinä, mutta se on aina toinen kysymys. Mutta kyllä mun mielestä silloin kuunneltiin ihan hyvin. Ehkä saan toisen asian vielä mainita, minkä unohdin tuossa esittelyssä sanoa, kun tuli nämä tiedepaneelit esiin, niin mäkin pääsin osallistumaan yhteen kylläkin tällaiseen määräaikaiseen tiedepaneelin, eli valtioneuvoston kanslian nimittämään väestöpoliittiseen tiedepaneeliin, mikä oli kyllä hyvin mielenkiintoinen kokemus. Siinähän oli todella, ennen kuin näissä tiedepaneeleissa, niin tavallaan suora tilaus tutkijoiden tuottamalle tiedolle ja sen myöskin hyödyntämiselle. Ja siinä oli niin kuin
kyllä myöskin huomattava kiinnostus sitten. Sitten siinä oli eri ministeriöiden valtiosihteerit oli mukana ohjausryhmässä. Joskin kylläkin osoittautui, että he ovat erittäin kiireisiä ihmisiä, että valitettavasti eivät kyllä ollenkaan kaikkiin meidän kokouksiin sitten kaikki he ehtineet, mutta se on ihan mielenkiintoinen malli, mutta että ehkä tällainen niin kuin, se oli suhteellisen lyhytaikainen muutaman kuukauden kestävä juttu, niin ehkä ne tulokset, en tiedä onko niillä nyt sitten pidempää kantavuutta, mutta että tällainen niin kuin pysyvämmät paneelit, itse ajattelisin, että niillä on kyllä varmasti enemmän merkitystä. Tästä viittauksesta puolueisiin saadaan itse asiassa hyvä aasinsilta seuraavaan kysymykseen, että kun erilaiset järjestötoimijat, ihan poliittiset ja epäpoliittiset tai media laittaa kommentointia ja esiintymispyyntöjä, niin miten suhtaudutte niihin, että onko tasapuolista osallistumista kaikkiin vai priorisoitteko vai valitsette? Jos vaikka aloitetaan Tarusta siellä linjoilla, niin miten näet tämän, että tuleeko tutkijan osallistua mahdollisimman tasapuolisesti näihin vierailupyyntöihin oman aikataulun puitteissa, vai pitääkö tehdä priorisointia? No, itse en ole ollut sellaisessa tilanteessa, että olisi jonkun tietyn niin kuin, asian ympäriltä ollut niin paljon yhteydenottoja pyyntöjä, että olisi joutunut niin kuin, ikään kuin tekemään sellaista niin kuin priorisointia, että kyllä sitä nyt tietenkin omassa työssä on niin kuin pyrkinyt vastaamaan kaikkiin niin kuin pyyntöihin mahdollisuuksien mukaan, mutta ehkä muilla osallistujilla voi olla just semmoisista oikein niin kuin, kuumista aihepiireistä niin kuin sen tyyppistä kokemusta, että halutaan niin kuin puheenvuoro joka suuntaan, että he ehkä pystyy pohtimaan tätä paremmin. Sanna. No kyllä varmaan pyritään vastaamaan kaikkiin, että tietysti jos vaikka tiedepaneelille tulee lausuntopyyntö ilmastopolitiikan tai luontopolitiikan alaan liittyvistä asioista, niin kyllähän niihin kaikkiin relevantteihin silloin pyritään lausumaan kirjallisesti tai sitten valiokunnissa henkilökohtaisesti pyritään vastaamaan median tarpeisiin, että kun tulee toimittaja kyselee, että kuka voisi olla tästä hyvä asiantuntija, niin kyllä paneelin jäsenet varmasti pyrkii haastatteluja antamaan ja jakamaan asiantuntijuuttaan, kun mahdollista. Et tietysti voi olla, että kun on kiireiset tutkijat, että heillä on omat päivätyöt ja siihen niin kuin tiedepaneelityö vielä päälle, niin voi ehkä tulla tilanteita, että ihan joka paikkaan ei yhtä aikaa repee. Teppo, onko järjestöt ja eri mediat samanarvoisessa asemassa? Kyllä mulle on, että tietysti jos toimittaja soittaa, niin silloin mä kyllä pudotan kaiken muun välittömästi, eli toimittajat ja mediat menee kyllä mulla ohi kaiken rutiinityön välittömästi, ja kyllä sitten tosiaan pyrin kyllä vastaamaan muihinkin pyyntöihin. Joskus nämä puhujapyynnöt, niitä sattuu päällekkäisiä ja joskus vähän liikaa, että joskus joutuu sanomaan joihinkin ei, mutta vaikkapa eilen olin Helsingissä puhumassa Muistiliiton muistikonferenssissa, eli kyllä järjestöjenkin pyyntöihin pyrin vastaamaan aina, kun se on mahdollista. Roger. Joo, siis mä en haluaisi, että kaikista tutkijoista tulisi niin kuin aktivisteja. Mutta kyllä meidän, niin kuin meidän työtä on hyvin tärkeä maailmassa, niin kuin ympäristömuutos, rasismi, sosiaalisen epäoikeudenmukaisuus. Sellaiset ovat hyvin tärkeät asiat, mutta jos mä voin katsoa tämä niin kuin toista lausetta vähän tarkemmasti, yliopiston ja tutkijan vastuu. Siis musta tuntuu, että se on hyvin tärkeä katsoa, että niin kuin, siis kuka ottaa se vastuu, tai kenellä on se vastuu. Jos mietitään, so if we think for example about the importance of and the prevalence of mental health issues in many professions, but in academic professions, and if you think about a researcher sort of making a statement on social media and getting attacked for this statement,
It's a sort of ethical question. Who takes responsibility for that? Who's responsible for that hate speech or those attacks? Is it the institution that that the researcher is a part of? Is it them as an individual? Are they speaking on behalf of their own ideas? Are they speaking using the sort of university's facilities and connections and its name and its influence to sort of voice their opinion or to voice the opinion of, say, their research group? I think looking more deeply at sort of, you know, not just the university as an institution that holds many researchers, but actually seeing them sometimes as different entities and thinking, where does the responsibility lie for taking responsibility for who can afford to take responsibility for certain things, and if you're a researcher who's who's going out on a limb, as we say, to make a point, to criticize something in society, and you're doing that as part of a big scientific institution, who takes responsibility for that? I think that's something that is really important that you see now in sort of social media debates. In many types of institution, private companies as well as public universities. But I think those distinctions are important to kind of to keep in mind and not throw everyone together in the same boat or same group. Roger veikit tämän keskustelun hyvin itse asiassa seuraavaan teemaan, tutkijoihin kohdistuva vaikuttaminen. Että nyt kun sitten siellä julkisuudessa ollaan, niin onko kokemusta siitä esimerkiksi vaikka maalittamisesta? Että kun sitten julkisuudessa on otettu kantaa, niin minkälaisia vaikutuksia sillä sitten ollut? Teppo, sinä toimit Twitterissä, niin onko siellä tapahtunut tällaista sitten joidenkin hyvinkin kärkevien twiittien ansiosta, että on sitten vastapuoli niin sanotusti herännyt? Joo, mulla on ehkä sellainen etuoikeus, että nämä mun tutkimusteemani on ne ei ole niin polarisoituneita tai sensitiivisiä tai herätä sellaisia intohimoja ihmisissä, kuten vaikkapa maahanmuuttokysymykset taikka sukupuolten tasa-arvo tai ilmastonmuutos, että meillä aika harva Suomessa vastustaa sitä, että vanhojen ihmisten asiat hoidettaisiin kuntoon. Se on aika niin kuin konsensus tästä lähtökohdasta. Ja täytyy tunnustaa, että mä en ole joutunut esimerkiksi maalittamisen kohteeksi. Voi tapahtua tietysti tänään, kukapa sen tietää, mutta ei vielä tähän mennessä. Mutta tiedän monia kollegoja täällä Jyväskylässäkin, jotka toimii näiden muiden teemojen kanssa ja jotka on kyllä joutuneet sitä kokemaan. Ei ole mikään mukava kokemus. No, mitenkäs Sanna, ilmastonmuutos, ilmastokysymykset, ne ei välttämättä julkisessa keskustelussa ole ihan semmoisia aiheita, joista olisi selkeä yhteisymmärrys, niin onko ilmastopaneelin ja luontopaneelin näkökulmasta niin maalittaminen, tutkijoiden maalittaminen julkisessa keskustelussa, kuinka iso ongelma? No, kyllähän sitä esiintyy, ja varsinkin jos katsotaan sosiaalisen median keskusteluja, niin siellä tosiaan voi olla aika värikästä ja räikeätäkin sen meno. Et toki me pyritään aina siihen, että paneelien oma viestintä on aina avointa, asiallista, rakentavaa. Se on tiedeperusteista. Et siellä ei ihan ravistuksia heitellä. Ja totta kai, että jos paneeleille tulee kysymyksiä, kommentteja, niin me pyritään niin kuin kaikkeen asialliseen aina vastaamaan, että millä perusteella on vaikka saatu joku tutkimustulos aikaiseksi, mitä menetelmää on käytetty tai mitä muuta, mutta kyllä sitten semmoista asiatonta huutelua, niin se kannattaa ehkä jättää omaan arvoonsa. Ja kyllähän niin kuin paneelin jäsenet saa paljon henkilökohtaistakin palautetta. Varmaan se pätee ihan kaikkien, että mitä enemmän on julkisuudessa esillä, niin sitä enemmän se herättää huomioon ja palautettakin saattaa tulla. Mutta kyllä musta tuntuu, että voittopuolisesti kuitenkin palaute on aika hyvää. Että paneelien tekemä työ koetaan todella tärkeäksi. Saadaan kiitoksia siitä, että hienoa, että tätäkin asiaa on tutkittu ja selvitetty ja niin kuin tuotettu sellaista yhteenvetävää koostettua tietoa kaikkien käyttöön. Et ne on tosi ikäviä tapauksia, että jos joutuu tällaisen niin kuin henkilökohtaisen hyökkäyksen kohteeksi. Et kyllä sitäkin esiintyy, että kyllä niin kuin tutkijat saattaa saada tosi tylyäkin palautetta, uhkauksia jopa. Ja se on tosi valitettavaa. Ja se vaatii kyllä sit niin kuin organisaatioilta
ja niin kuin viestinnältä tukea siihen, että ketään tutkijaa ei saisi jättää yksin sellaisen maalittamisen tai jopa vihapuheen kohteena. Ja ehkä niin kuin laajemmin koko tutkimusyhteisö, että pitäisi pitää vähän huolta siitä, että ei jätetä ketään yksin sinne. Mun mielestä aika paljon näkyykin, niin kuin varsinkin jossain Twitter-keskusteluissa, että jos meno alkaa mennä asiattomaksi tai heitetellään jotain niin kuin aivan tieteenvastaista argumentointia, niin siellä aika usein näkee tutkijoita oikomassa virheitä muidenkin puolesta ja osallistumassa aktiivisesti siihen keskusteluun, ja mun mielestä se on aika hieno asia ja tärkeä asia. Entäpä Taru, miltä tämä väite näyttäytyy kansalaistieteen näkökulmasta? No mä en ehkä siitä suunnasta tätä nyt lähde avaamaan, vaan ihan ehkä voisin niin kuin omista kokemuksistakin, että tavallaan kyllähän tätä niin kuin vaikuttamista, tämmöistä niin kuin järjestelmästäkin vaikuttamista on ollut jo ennen niin kuin someaikaa. Itsekään en ole niin kuin maalittamisen kohteeksi joutunut, mutta aikanaan kun esimerkiksi julkaistiin tutkimusta salametsästyksestä, niin kyllä siellä etujärjestöt otti yhteyttä ja tuli jopa nimettömiä uhkauskirjeitä ja muuta tämän tyyppistä. Mutta tietenkin tästä puuttui just tämä elementti, että ei ole tämmöistä niin kuin massapainostusta, mitä niin kuin tänä päivänä voidaan nähdä. Et se oli ihan kiva rupatella puhelimessa sitten ja avata sitä omaa tutkimusta ja nähdä se tämmöisenä niin kuin vaikuttamisen niin kuin tilanteena, se yhteydenotto. Ja kyllähän siinä niin kuin tavallaan myös sitten on nähnyt jälkikäteen, että keskustelu jopa niin kuin alkaa muuttua, ei välttämättä niin kuin omasta ansiosta, vaan että on ollut osallisena jossain semmoisessa keskustelussa, joka on sitten merkitykset on niin kuin lähtenyt muuttumaan. Mutta mä oikeastaan ehkä tätä hahmottaisin myös niin kuin siitä näkökulmasta, että ehkä tämmöisiä niin kuin, hyvin vahvasti varsinkin polarisoituneita tilanteita, niin niitä kannattaa niin kuin oikeasti miettiä niin kuin etukäteen, että mikä se tutkijan rooli siellä niin kuin mahdollisesti voisi olla, koska sen niin kuin tavallaan keskustelun luonne voi olla sen tyyppinen, että siinä ei ole se tiedolla, että semmoisella niin kuin tiedollisella tietoon pohjautuvilla puheenvuoroilla välttämättä kauheasti merkitystä. Mä nyt taas viittaan tuohon susi-konfliktiin, kun se on jotenkin niin hirveän herkullinen hyvä esimerkki tämmöisestä hyvin monimutkaisesta polarisaatiosta, jossa se voi nähdä niin kuin monia eri tasoja. Et siellä on se asiakonfliktitaso, sudet aiheuttaa vahinkoja, toisaalta ne on suojeltu laji. Se on niin kuin aito kysymys, ja silloin siinä on niin kuin tavallaan myös sitä potentiaalia osallistua semmoisella niin kuin tutkimuskontribuutiolla semmoiseen keskusteluun. Mutta sit se on jo astetta vaikeampi, kun se menee ikään kuin semmoiseen niin kuin ideologiseen polarisaatioon. Siellä on niin kuin erilaisia mielipiteitä siitä eläimestä, mutta ehkä se on syvempi, vaikka niin kuin se saattaa heijastella se keskustelu jotain tämmöistä niin kuin erilaisia luontosuhteita ja suhtautumista ylipäänsä niin kuin luontokysymyksiin. Mutta tämäkin on vielä sen tyyppinen niin kuin polarisaation tilanne, että siihen voi niin kuin jonkunnäköistä kontribuutiota tieteen suunnasta tulla. Mutta sitten se kaikkein vaikein niin kuin tavallaan kierre, joka tämmöisiin konflikteihin saattaa liittyä, niin on semmoinen joku kulttuurisen polarisaation taso, mikä liittyy ehkä semmoiseen identiteettipoliittiseen kamppailuun. Että se asiakysymys sinänsä, sillä ei ole enää merkitystä, vaan siitä tulee niin kuin väline siitä, myös siitä tutkijasta, jos se osallistuu tämän tyyppisissä tilanteissa, niin siitä saattaa tulla niin kuin ikään kuin väline sellaisissa kamppailuissa, jossa ja niin kuin vastakkainasettelujen herättämiset, se herättää hyvin vahvaa niin kuin just semmoista myös emotionaalista niin kuin polarisaatiota. Niin silloin myös kannattaa pohtia sitä, että onko niin kuin mielekästä lähteä mukaan semmoiseen keskusteluun ja kamppailuun. Jos tartutaan tuohon keskellä olevaan näkemykseen ja mennään tämän tutkimusyhteisön sisälle, että mitenkä siellä suhtaudutaan julkisuudessa oleviin ja kantaa ottaviin tutkijoihin. Roger nosti tuossa aikaisemmin esille tämän tutkimuksen ja tieteen niin kuin yleis,
yleistajuttamisen tai siis tavallaan selkeän puhumisen, että kun puhutaan tavallaan julkisuudessa ja kansalaisille, että kansalaiset tavallaan ymmärtäisivät, että mitä tässä tutkitaan ja mitkä nämä johtopäätökset on, niin välillä aina tuntuu, että tutkijayhteisöstä tulee sitten negatiivista palautetta siitä, kun yritetään tavallaan popularisoida sitä tiedettä tai tutkimusta, niin mikä on niin kuin Roger näkemys, että suhtautuuko tutkimusyhteisö negatiivisesti ja väheksyen tutkijoihin, jotka ottavat vahvasti kantaa julkisuudessa? Niin, no se on aina helppo exit strategy sanoa, että riippuu. Mutta kyllä riippuu aiheesta ja kontekstista. Mä sanoisin, että kyllä niin kuin konservatiivisemmat tutkijat kyllä ehkä uskoisivat, että niin kuin, poliittisesti aktiivisemmat tutkijat eivät ole yhtään tieteellisiä tai ovat vähemmän tutkijoita. Mutta kyllä siis mun oma aiheessa antropologissa kyllä on semmoinen debatti, että niin kuin proper classical anthropologists don't believe in applied anthropology or non-theoretical anthropology because it gets away too much from the ideas and works too much to sort of helping. And this is also a debate in international development where you have often trained anthropologists with masters or PhDs or people who study geography or indeed who study, say, migration studies get jobs at NGOs or foreign development agencies that go to do work in developing or in less developed countries. And that, you know, that debate is very strong in sort of academic circles, maybe less so in non-academic circles. But I think it really depends on the field. I mean, for many social scientists, you know, I think many people feel that it's impossible to be just researchers who provide facts. For example, people studying migration issues. I think it's actually considered unethical in forced migration, people who studied forced migration, to not try and help the people that you're doing research with or doing research on. And actually, if you think about you know, the fact that we would use our data or the ideas that we get from doing field work, doing interviews, you know, working with different groups, that we would use that to further our own careers inside the academy and not actually then try to help other people's life situations. That makes quite a clear kind of stark kind of, you know, contrast, I think. So I think it's, you know, I think there's a danger too with people that work at universities, people who do research, to say that we love what we do. You know, we have this vocational awe for being a part of a university. And I think it's important to take ourselves away from that, one, because I think it allows institutions to take advantage of us, because we work weekends or we work evenings or we do more than we're actually paid to do because we love our job, even though many institutions benefit financially from this. But also I think it's important to remember that we're, you know, universities and disciplines are not bubbles. They're inside cities. They're inside communities. And again, it depends on the field that you're in. But some fields, it's impossible to sort of separate the kind of the ethical obligation to want to help or to want to change or to want to make better. But there are, I have colleagues who are, you know, STEM subject scientists who would very much disagree with me based on what they think data is and what they think you should do with data. Teppo, sinulla on pitkä ja monipuolinen kokemus tutkijayhteisössä, niin miten on? Väheksytäänkö päivystäviä dosentteja? No itse asiassa juuri tämän termin meinasin nostaa esille ja sanoa, että mun nähdäkseni tässä on kyllä tapahtunut muutosta ja voi sanoa kehitystä näiden vuosikymmenien aikana, että tämä termi päivystävä dosentti, niin sehän on todellakin kriittinen alun perin. Se tarkoittaa sitä, että tutkijat tai tietyt tutkijat ovat valmiita kommentoimaan mitä tahansa, koska tahansa, milloin tahansa, missä tahansa, kunhan vain pääsevät julkisuuteen. Et siinä oli hyvin tämmöinen kriittinen sisältö tässä termissä. Ja itse asiassa oli myöskin toinen termi, jota kun olin nuorempi tutkija, käytettiin aina silloin tällöin, ja sitä en ole kuullut nyt pitkään aikaan, nimittäin termi nimeltä mediapelle. Ja se on hienoa, että tätä termiä ei enää ole juurikaan tullut vastaan. Sehän tarkoittaa myös tätä ihan samaa, että tärkeämpää kuin tutkimustyö on se, että naama näkyy mediassa, oli sitten syy mikä tahansa. Ja,
Ja siinä kyllä oli aika vahva tällainen niin kuin, median näkyvyyden niin kuin vastainen sisältö näissä termeissä, ja nähtiin, että se ei vakavasti otettavan tutkijan rooliin kuulu heilua studioissa ja muualla. Ja tämä on kyllä mun nähdäkseen muuttunut ainakin yhteiskuntatieteessä, että mun mielestä ehkä voi olla, että yhteiskuntatiedekin on muuttunut ja kehittynyt, ja nykyisin me todellakin ymmärrämme, että tutkijat on myöskin osa sitä tutkimuskohdettaan, eli yhteiskuntaa. Me ei päästä siitä mihinkään, me ei olla ulkopuolisia objektiivisia tarkkailijoita, vaan me ollaan toimijoita, jotka vaikutetaan, tehdään me jotain tai ei tehdä, eli ja jos ollaan mukana tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa tai jäädään se ulkopuolelle, niin joka tapauksessa me ollaan toimijoita siinä. Ja nykyisin mä kyllä ainakin omalla laitoksella omissa tutkijaverkostoissa, niin en kyllä näe tällaista väheksyntää tai edes oikeastaan kritiikkiä siihen, että tutkijat osallistuu julkiseen keskusteluun. Pikemminkin kyllä päinvastoin. Mä ainakin itse olen saanut paljon tukea kollegoilta ja myös yleisemmin, niin mun nähdäkseen asennautuminen on hyvin positiivinen. Mut se ei aina ole ollut sitä. Sitten ehkä toiseen teemaan, vähän mihin nyt nämä tutkijoiden omat asenteet ja näkökulmat. Itse kirjoitin jo useampi vuosi sitten erään tämmöisen niin kuin sotahistoriaan liittyvä artikkeli, ja palautteen, jonka sain siitä, oli, että oli poikkeuksellisen ansiokas sotahistoriallinen kirjoitus Demarilta. Ja mä aloin sitten pohtimaan siinä, että onko todellakin niin, että tavallaan se omat arvot ja ehkä se oma poliittinen viitekehys, että vaikuttaako se siihen tutkimukseen ja tähän niin kuin toimintaan, niin miten on, että voiko tutkija olla täysin puolueeton ja tarvitseeko hänen edes olla? Miten, Taru, sinä näet tämän näkökulman? Joo, no siis varmaan tämän tyyppistä leimaamista just niin kuin ympäristöasioiden tutkijoita helposti kohtaa. Et tulee se ikään kuin tavallaan kommentti, että mistä positiosta käsin tämä tutkimustulos nyt sitten ikään kuin tulee, että onko tämä jonkun ympäristöjärjestön tilaama tulos tai selvitetään tutkijan taustaa. Multakin on niin kuin toimittaja kysynyt ihan suoraan, että olenko Greenpeacein jäsen, ja niin kuin tämän tyyppisiin sit joutuu niin kuin vastaamaan, ja eihän se oikeastaan niinkään voi mennä, että tutkija ei voisi olla sitten yhteiskunnallinen vaikuttaja tai siis yhteiskunnan jäsen ja niin kuin tavallaan toimia vaikka puolueessa tai toimia sitten jossain järjestössä tai näin, että se pitäisi niin kuin pystyä erottamaan sitten siitä tavallaan tutkijan työstä, siitä, että kun ihminen tekee ammatikseen tutkimusta, että se tavallaan tutkimustuloksiin ei vaikuta se, että miten hän sitten vaikka yksityiselämässään toimii. Mutta tämä on niin kuin varmaan ehkä sellainen kysymys, mistä pitäisi jotenkin niin kuin laajemmin keskustella tai niin kuin avata tätä. Jotenkin mä koen kyllä tämän aika hankalaksi myös sitten niin kuin semmoisen niin kuin yksittäisen tutkijan näkökulmasta sitten yrittää ikään kuin, argumentoida, että kyllä minä olen pyrkinyt tässä niin kuin objektiiviseen työhön. Sanna. Joo, ja mun mielestä on jotenkin ehkä ainakin henkilökohtaisesti niin kuin aika outo käsitys tutkimuksesta, tutkijoista, että jos koetaan jotenkin, että pelkkä yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistuminen jotenkin korruptoi tutkijan, tai että tutkijat pitää vaan sulkea sinne kammioon puuhastelemaan niiden tieteellisten artikkeliensa parissa, eikä niitä saa päästää osallistumaan yhteiskunnalliseen keskusteluun, että varmasti ne äänekkäät edunvalvojaryhmät on siellä yhteiskunnallisessa keskustelussa, että halutaanko me, että se menee sitten vaan sellaiseksi keskenään huutamiseksi. Et mun mielestä päinvastoin, että koko yhteiskunnan etuhan se on, jos me saadaan laajasti myös niin kuin tutkimusperustaisia puheenvuoroja sinne julkiseen keskusteluun mukaan. Ja mä tunnistan ton, että mun mielestä tosi monessa kohdassa nykyään esiintyy just tällaista, että jos on esittämässä
tutkijan näkemyksiään aktiivisesti, niin aletaan helposti syyttää tällaisesta ideologisuudesta. Yksittäisiä tutkijoita, jopa niin kuin kokonaisia tutkimuslaitoksia, voidaan sanoa, että ei tämä ole uskottava, että tämä on tällaista ideologista, että ne on tällaisia aktivisteja tai lobbareja. Se on vähän niin kuin sama sellainen retorinen väheksymisen keino, kun joskus aikaisemmin on ehkä puhuttu kansalaisjärjestöistä. Itse olen ollut pitkään järjestösektorilla myös duunissa ja muistan, että silloin aikoinaan syytettiin aina järjestöjä tunteikkuudesta, että sedät puhuu vakavasti talouden realiteeteista ja järjestöhipit tunteilee. Et se oli selkeästi semmoinen niin kuin väheksymisen keino, että mitätöidään sitä niin kuin järjestöjen asiantuntijuutta, niin ehkä nykyään tutkimuspuolella näkee just tätä, että et hirveän helposti saattaa sit jostain sivusta tulla huutelua, että on nyt tällaista. Tutkijat tunteilee, niinkö? niin. Roger. No mä mietin tästä kolmesta lausesta, mä olin ajatelemassa sitä, että mä sanoisin siis minun oma kokemuksesta, että luonnontieteilijät pelkävät tämmöisestä. Minun kokemusta mä sanoisin ei. Siis mä tunnen monta Oulun yliopistossa tutkijat, jotka haluavat oikeasti, että heidän tutkimus, heidän työtä niin kuin vaikuttaisi politiikkaan, mutta ne haluavat, että joku muu tekee. Siis, koska siis mun mielestä monet, siis paljon ihmisiä, paljon niin kuin semmoisia tutkijoita niin kuin eivät usko, että he voivat niin kuin tehdä siitä, että se on niin kuin jonkun muun vastuu tai jonkun muun työtä tai joku muu voisi tehdä se paremmaksi vähän kuin he. Teppo. Niin, joo. Joo, tuota mun mielestä sekin on ihan hyvä muistaa ja ottaa huomioon, että tällainen vaikuttamiseen pyrkivä työ myöskin ottaa aikaa, energiaa ja resursseja, että se ei ole ihan niin kuin ehkä helposti ajatellaan, että se tulee niin kuin itsestään ja se sujuu tuossa ohjeessa, että lähetäänpä nyt pari twiittiä ja siihen menee minuutti aikaa. Ei se ihan niin mene, että Janikin varmaan tietää, kuinka paljon aikaa niissä studiokeikoissa menee. Varsinkin silloin, kun lähtee tältä provinssista vielä tuonne Helsinkiin käymään, niin siinä menee päivä jos toinenkin. Et se on ihan merkittävä osa niin kun omaa ajankäyttöä. Ja sekin on niin kun otettava huomioon, että välttämättä kaikissa projekteissa kaikilla tutkijoilla ei ole aikaa uhrata niin paljon tähän, kun mikä voisi olla hyödyllistä siis tämän yhteiskunnallisen keskustelun näkökulmasta. Mä ymmärrän sen erittäin hyvin, että monet myöskin kieltäytyy niin kun osallistumasta televisiokeskusteluihin tai myöskin haastatteluista, vaikka haastattelut nyt ei vie niin kauan aikaa, se on yleensä puolen tunnin puhelu ja homma on sitten paketissa ja sitten muutama sähköposti siihen päälle. Mutta kyllä se vie aikaa ja ehkä myöskin rikkoo sitten keskittymistä tutkimustyöhön, joka on muutenkin nykyisin yliopistoelämässä vaikeaa löytää sitä niin kuin aikaa ja keskittymistä, mikä ei riko mikään sitä työtä. Että osaltaan tuo edelleen vielä lisää siihen haastetta, siihen ehjään tutkimusaikaan ja sen löytämiseen. Joo, kyllä tuo 3,5 tunnin junamatka täältä Helsinkiin, niin kyllä siihen aina aikaa kuluu, että harvoin sitä aina yhteen haastatteluun viitsii lähteä Helsinkiin asti ja sitten tulla saman päivän aikana vielä takaisin. Haluaisiko Roger vielä kommentoida? Niin, haluaisin vain lisätä siitä tapon jälkeen, että niin kuin kyllä siis results, niin kuin kestävät aikaa, mutta niin kuin yliopisto tai instituutiot niin kuin haluavat results tänään tai huomenna. Ja siis sen takia on hyvin tärkeää, että niin kun tutkijat ymmärtävät niin kun yliopiston niin kun
muoto ajatella tai kun ajatelman prosessi ja että yliopistot ymmärtävät siis parempi tutkijan prosessi ja niin kuin miten jos jotain kestää niin kuin 2 tai 4 vuotta, mutta siis ne haluavat että sun pitäisi olla niin kuin impact results niin kuin ensi viikolla, tuo ei käy yhtään. Ja mistä se tulee? Se tulee siitä, että ei kaikki ymmärtävät niin kuin kaikki muut. Ja tuo niin kuin sen takia mä sanoin alussa, että ne prosessit ovat hyvin tärkeä niin kuin ymmärtää, että mistä me puhutaan ja mitä me ymmärretään, kun me puhutaan niin kuin yliopiston tavoitteista ja meidän oma prosessista tekemään tutkimusta. Onko vaarana, että julkinen keskustelu johtaa siihen, että tutkijat ryhtyvät sensuroimaan itseään? Miten vaikka Teppo ja Taru, te näette tämän, jos otetaan Taru vaikka ensin sieltä linjoilta? No mä en ole kyllä tämmöistä niin kuin ilmiöä niin kuin omassa piirissäni kyllä havainnut, että voihan sitä tapahtua, et varsinkin just jos siihen sitten liittyy jotain sellaista niin kuin massiivista myös et mä en tiedä, onko se niin kuin loppauksesta johtuvaa vai enemmänkin just siitä että sä joudut sitten jonkun maalittamisen kohteeksi tai tämän tyyppistä, että se saattaa sitten niin kuin ainakin niitä haluja osallistua tietyn tyyppiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun, mutta tietenkin tässä voisi ehkä herättää myös sen kysymyksen, että missä sitä keskustelua käydään ylipäänsä, että olisiko muitakin niin kuin kanavia tai vaihtoehtoja kuin vaan sitten niin kuin se julkisen niin kuin median tai sosiaalisen median kautta niin kuin vaikuttaminen, että kyllähän tutkijoilla on niin kuin monia tapoja ja väyliä niin kuin itse asiassa sitä viestiä välittää, että just tuossa aiemmin oli puhetta just paneeleista, työryhmissä osallistuminen ja kaikki muu tämän tyyppinen ja itsekin ehkä aktiivisesti jopa niin kuin rakentaa vuorovaikutustilanteita ja kutsua muita sit sen, niin kuin osallistumaan siihen keskusteluun niin kuin omilla ehdoilla ja ehkä omilla säännöillä myös, niin sekin voi tietenkin olla yksi niin kuin vähän toisenlainen tapa sitten niin kuin harjoittaa sitä keskustelua ilman, että tarvii niin kuin pelätä aina välttämättä sitä semmoista leimaamista ja sitten massiivista maalituskampanjaa, jos suunsa aukaisee. Teppo. Tuohon Tarun vastaukseen ei kyllä paljon ollut lisäämistä, se oli todella, todella kattava. Mutta kyllä se ihan, mä uskon, on ihan todellista, varsinkin nuorilla tutkijoilla, väitöskirjan tekijöillä, nuorilla postdokeilla, niin voin uskoa, että tämmöinen uhka maalittamisen kohteeksi joutumisesta voi kyllä vähentää sitten halua osallistua julkiseen keskusteluun. Ja tässä on tietysti, Taru tuossa kyllä esitti näitä muitakin tapoja käydä tätä keskustelua kuin media, mutta kyllä silti itse näen, että kyllä nämä meidän niin kuin julkiset keskustelut pääasiassa kulkee median kautta, virallisen median tai sosiaalisen median, ja tietysti sitten niillä kummallakin kentällä niin toimitaan niiden omien lainalaisuuksien mukaan, joihin sitten taas tutkijat ei voi hirveästi vaikuttaa. Ja se tietysti tuo myös siihen tilanteeseen oman leimansa, että tavallaan tietyn niin kuin hallinnan ehkä siihen keskustelun tyyliin ja rakenteeseen menettää kyllä näillä kentillä. Ne ei ole tutkijalähtöisiä kenttiä, vaan ne on joidenkin muiden ohjaamia ja johtamia. Haluaako Sanna vielä kommentoida? Niin, ehkä siinä voisi myös peräänkuuluttaa vähän median vastuuta. Et musta ainakin tuntuu, että mediassa usein luodaan sellaisia vahvoja vastakkainasetteluja, ja sit sitä saattaa niin kun tutkijakin jossain jutussa päätyä vähän sellaiseen positioon, missä ei ehkä tunne olonsa niin kotosaksi, että voisiko siitä niin kuin päästä jotenkin eteenpäin, että jos puhutaan varsinkin sellaisista aiheista, jotka saattaa herättää voimakkaita tunteita, niin mun mielestä medialla on iso valta ja vastuu myös siinä, että miten paljon niitä keskusteluja
halutaan polarisoida, että et pitääkö niin kun vetää aina se räväkin klikkiotsikko ja luoda sellaista asetelmaa, vai voitaisiko me niin kun puhua yhteiskunnallisista ilmiöistä joskus muutenkin kuin jyrkän vastakkainasettelun kautta. Kohteleeko tässä mielessä mediatutkijoita tavallaan tasapuolisesti tai tiedettä, että asetetaanko, että jos on tämä kärjestetty, että meillä on räjähtäviin lepakoihin uskovat henkilöt A-studiossa ja sitten ilmasto- ja energiatutkijat siellä toisella puolella, niin onko tavallaan tämmöinen tasapainon hakeminen julkisuudessa, niin onko se perusteltua vai pitäisikö keskittyä enemmän tähän ammattilaisten tutkijoiden niin kuin näkökulmien tuomiseen? Niin, no, kyllähän vaikka ilmastojournalismin piirissä on puhuttu tällaisesta tasapuolisuusharhasta, että et jos puhutaan jostain ilmastotieteeseen liittyvästä asiasta, että pitääkö aina kaivaa se kiintiö denialisti esiin. Mä luulen, että tällaisesta ollaan niin kuin päästy aika paljon jo eteenpäin, että joka jutussa ei tarvitse lähteä perustelemaan sitä, että ilmastonmuutos on totta ja ihmisten toiminnalla on vaikutusta siihen, että et sikäli varmaan on tapahtunut edistystä tässäkin asiassa. Mennään vielä ennen lopetusta viimeiseksi vartiksi itse ratkaisuihin, että miten me sitten saisimme tutkijoita, niitä nuorempiakin sitten rohkaistumaan ja tuomaan sitä tietoa esille, niin onko, jos nyt lähdetään ihan tästä väitteestä, että yliopistot eivät palkitse tutkijoita yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, niin miten näette? Aloittaisiko vaikka Teppo? Joo, tähän kysymykseen mielelläni vastasin nimittäin pari vuotta. Jyväskylän yliopisto on toiminut palkinnon yhteiskunnallisesta vaikuttavuudesta. MOT, voi sanoa. No niin. Sitten Sanna. No varmaan yliopistoilla, tutkimuslaitoksilla on niin kuin iso rooli siinä. Et onhan paljon on puhuttu just siitä, että et minkä verran vaikka tutkijoilla on kannustimia osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun tai lähtee popularisoimaan niitä omia tutkimustuloksia, kommunikoida niistä yleistajuisesti eri yleisöille. Et näkyykö se vaikka tutkimushankkeiden rahoituksessa, että onko siellä osoitettu resursseja viestimiseen tai akateemisessa maailmassa ylipäätään, että et miten paljon arvostetaan sitä yhteiskunnallista vaikuttamista ja sinne keskusteluun osallistumista. Nykyään ehkä vähän enemmän, mutta että tavallaan jos katsotaan pelkästään sitä vertaisarvioitujen artikkelien määrää, paljonko niihin on viitattu, eikä osata ollenkaan tunnistaa sitä, että yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistuminen voisi olla merkittävää osaamista ja niin kuin arvokasta tutkijan työtä, niin se on ehkä huono asia. Et varmaan siinä on vielä kehittämistä. Roger. No, jos mä voin sanoa, että luulen, että Suomessa olemme hieman jäljessä vähän tässä aiheessa. No, kuuntelin tänään Iso-Britannian REFin arviointikehyksestä, jonka arvo on mun mielestä tuo, jos muistan hyvin, tuo impact-osa on niin kuin, onko se 25% niin kuin koko arvosanasta, en muista, joka mitään niin kuin tutkimuksen vaikutusta yhteiskuntaan. Mutta nyt on niin kuin on vaikutuksia ja on vaikutuksia, koska on yhteiskuntaan vaikuttaminen ja yhteiskuntaan niin kuin vaikuttamisen osoittaminen. Siis eivät no sama asia. Mutta nyt on tämä DORA agreement, en muista hyvin mikä se, onko se Declaration on Research, onko se Assessment tai jotenkin, jonka allekirjoitettiin hyvin monta yliopistoa Suomessa. Mutta eivät palkitse, kyllä. Niin kuin allekirjoittaa joku dokumentti on toinen asia kuin niin kuin siis sano jollakulla tutkijalla, että no tuo oli tosi hyvin ja tämä tarkoittaa tämä sinulle. Tuo siis kuitenkin minun oma yliopistossa, siis me emme ole siellä vielä. Entäpä Taru, palkitaanko tutkijoita yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta? No ei varmaan palkita. suoranaisesti mun oma kokemus on tietenkin ehkä pidemmältä ajalta tuolta
tutkimuslaitospuolelta, ja mä just pohdin tätä kysymystä ehkä siitä niin kuin vähän vertailun kautta. Että ehkä tuo tutkimuslaitospuolelta, mitä voisi yliopistot ehkä niin kuin vaikka katsoa vähän, mitä siellä on tehty, niin että siellä on ehkä pidempi perinne ja ehkä kehitetty vähän enemmän niitä monipuolisempia toimintatapoja siihen keskusteluun niin kuin osallistumiseen, johtuen tietenkin siitä ehkä vähän tehtävästäkin, joka on suuntautunut enemmän siihen vaikuttamiseen ja näin. Mutta mikä siellä on ehkä hyvää, niin on ehkä sellainen perinne, jossa niin kuin ne tutkijat ei ikään kuin on niin kuin yksin siinä viestimässä, vaan ehkä mietitään niitä ulostuloja sit vähän laajemmalla joukolla ja järjestelmällisemmin. Eli ei niin kuin viestitä niin kuin yksittäisistä tutkimustuloksista välttämättä, vaan ehkä niin kuin, vähän niin kuin suhteuttaen sitä myös niin kuin kokonaisuuksiin. Et mä ehkä enemmänkin kun palkitsemista, niin kaipaisin just sitä semmoista niin kuin tukea siihen, että miten sitä viestintää kannattaisi niin kuin tehdä ja ehkä siihen sitten myös semmoista niin kuin viestinnän ammattilaistenkin niin kuin osaamista ja näkemystä siihen. Varsinkin, että mitä hankalampista kysymyksistä viestitään näistä polarisoiduista kysymyksistä, niin sitä enemmän ehkä sitten tarvitaan just sellaista niin kuin yhteistä pohtimista siihen sen viestinnän ja osallistumisen niin kuin taakse. Ja ehkä sitten myös semmoista, niin kuin voisi niin kuin miettiä sitä semmoista, että voisiko joskus ehkä yliopistot itsekin ottaa semmoisen niin kuin aktiivisemman, aloitteellisemman roolin siinä, että missä halutaan niitä tutkimustuloksia tuoda esiin. Et kyllähän se tietenkin on tärkeää se, että vastaa median haastattelupyyntöihin ja tämä, mutta sehän on vähän niin kuin reaktiivista toisaalta. Et voisi ehkä miettiä, että jos otettaisikin se aloite niin kuin itse käsiin ja mietittäisi, että missä ja miten halutaan niitä omia viestejä tuoda keskusteluun. Mitä konkreettista yliopistot voisivat tehdä, että tulisiko antaa ihan tutkijoille esiintymiskoulutusta toimimisesta mediassa vai minkälaista semmoinen ihan tämmöinen konkreettinen tuki tutkijoille olisi? Mitä näkemyksiä Tepolla on? No, näitähän itse asiassa aika paljon järjestetäänkin, muun muassa täällä Jyväskylässä, että ja ne on toki erittäin hyödyllisiä. Esimerkiksi tämä just, että opitaan tuntea niin kuin tämä median toimintatapa ja sitten voidaan miettiä, miten itse siinä toimitaan, mutta kyllä nuo ehdotukset tästä tavallaan tämän viestimisen ja vaikuttamisen ottamisesta omiin käsiin, mitä Taru tuossa sanoi, kuulostaa erittäin hyviltä. Joskin siinä on just se vähän vaikeus, että me monesti katsotaan vaan tätä meidän osuutta, tätä tutkijoiden osuutta, eikä sitten mietitä sitä, että onko siellä joku, joka sen viestin ottaa vastaan ja kuuntelee, että se ei niinku pelkästään riitä, että me toimitaan entistä paremmin ja viestitään ja tehdään parhaamme, mutta se ei sitten, jos se viesti ei uppoa, jos siellä ei ole yleisöä, jos se ei tavoita, niin silloinhan se ei kuitenkaan sitten toimi. Mutta tämä ei ole mitenkään helppoa missään tapauksessa löytää niitä toimivia tapoja ja varmaan yliopistotkin on tässä uudenlaisessa tilanteessa ja uudenlaisten kysymysten ja haasteiden edessä. Sen, minkä halusin tästä vielä sanoa, että monet tutkimusrahoittajat, myöskin Suomen Akatemiahan nykyisin ottavat varsin vakavasti tämän yhteiskunnallisen vaikuttamisen ja vaikuttavuuden. Itse olin jopa hieman yllättynyt silloin, kun haettiin tutkimuksen huippuyksikköä, että siellä oli niinkin vahvasti kriteeristöissä ja odotuksissa tämä social impact, jopa niin kuin tutkimuksen huippuyksiköissä, ei siis pelkästään strategisen neuvoston hankkeessa. Et se on kyllä lyönyt hyvin läpi niin kuin tutkimusrahoittajien kentässä ja niissä odotuksissa, mutta ehkä vielä se, että miten niihin nyt sitten pystytään todella vastaamaan ja miten yliopistot voisivat tutkijoitaan tukea, niin varmaan siinä on vielä miettimistä. Onko Rogerilla muita konkreettisia ideoita, että mitenkä tätä julkisesta vaikuttamista ja tutkijoiden olemista esillä niin voitaisiin yliopistojen taholta vahvistaa, muuta kuin nyt tämä
esiintymiskoulutuksen antaminen tai ammatilliseen viestintään perehtyminen? I think that institutions and certainly the Academy of Finland and science and universities in general reward things like curiosity, showing a sign of interest, showing understanding, ymmärrys, for the world and for the sort of scientific work that we engage with. But I don't think there's yet placed a value on showing curiosity, interest, and understanding for sort of our colleagues or our collaborators or people sort of whom we work with. I think those things are maybe it would be understood that we would be sort of understanding and curious of each other. And I think there should be a way for universities to, well, first, organize, create some initiatives that get people sort of from vastly different parts of the university to sit in the same room and start talking to each other on a very concrete level about the work they do, with an eye towards potentially collaborating, not just scientifically, but also together. I think there's, if you get a group of 50 researchers in the room, some of them are going to be shy, some of them are going to be very outgoing, some will have experience in X, Y, or Z, some will have be very active on Twitter, some will not be, some will have worked outside the university, some will have, only academic experience. I think having, universities are extremely diverse places. I mean, they're societies in themselves. And I think if the university could find a way to harness that diversity, that it has natively, and actually use it to grow and educate, not about science, but about sort of collaboration and about understanding and about how societies really function, which is to have, every member of a society active in some way. I think that would be a beginning for, creating structures of understanding, after which then you can, find ways to evaluate, to value, to reward, to make people feel like their work is appreciated. But I think that the sort of structures or understanding, I think, are something that have to exist before any kind of evaluation takes place. Kiitokset. Aluevaltuustossa mut tunnetaan semmoisena jämäkkänä puheenjohtajana, joka pitää aikataulusta kiinni, ja vaikka tästä aiheesta voisi keskustella huomattavasti pidempään, että täällä olisi vielä kysymyksiäkin ollut, niin aikamme on valitettavasti nyt täynnä. Kiitokset kaikille panelisteille monipuolisesta keskustelusta ja hyvistä näkemyksistä, jotka varmasti nyt lähtevät laajasti leviämään sitten seuraajien joukossa vielä laajemmallekin yhteiskuntaan. Ja kiitokset myös kaikille täällä paikalla osallistujille ja siellä etänä keskustelua seuranneille. Kiitokset. Kiitos paljon panelisteille. Voitaisiin ottaa sieltä